Kun on nyt niin paljon ollut taas spekulointia, tulee varsin niin islamilaisten keskuussa ympäri netti, että miten se minun virma on kuulemaan mennyt konkurssiin ja miten surkea se potto, kun se virmakin on mennyt konkurssiin, niin lähdetään nyt siitä liikkeelle ensimmäisenä, että minun virma ei ole missään vaiheessa mennyt konkurssiin. Se ei ole missään vaiheessa mennyt konkurssiin, vaan se on laitettu jäihin, eli jos minä haluaisin, niin minä voisin sitä toimintaa jatkaa vaikka ensi viikolla. Ja ennen kuin te menette huutelemaan tuonne niin asioita, mistä te tiedä hevon vittuakaan, niin tehkää ensin niin 2500 liikevaihto vuodessa niin korjaamalla tietokoneita ja, ja myymällä ohjauslaitteita. Ja mutta kun teistä ei siihen ole, niin parempi kuin tillotta Marimekolta metri hamekangasta. Ja teillähän ei ole palleja tulla mulle näitä asioita esittämään päin nuhammu, niin se on parempi silloin siirtyä sinne Marimekon puolelle ja hame päällä kipsutella menemään. Että näin, tässä oli selvinnystä nyt tähän yritysasiaan. Ennen kuin lyötte taas ne viisot päänne yhteen, rupeatte miettimään, että mitenköhän se on se Marimekon hame päällä. Kellohan on siinä 10 pintaa huomusta. Käydään tuossa heittämässä lenkki. Kuusitoista kilometriä on tuossa takana ja on hyvä olo kyllä. Mahtava laji tämä saavarulla. Ei sitä pääse ylikä ympäri. Se kyllä sitä pitää rakastia tykätä, kun tämäkin on. Nyt kun minä heräsin, niin ensimmäinen asia, mitä minä tiedän, niin tulee luistelemaan. Joo, mutta pitää lähteä tästä nyt kotiin päin, kun alkaa soija tuossa valumaan ja näin poispäin. Joo, tuossa on tosiaan se käpsi, mikä tullut myyntiin. Tuossa on sitten se huppari. Huppari, että kunhan ne mulle tullu sitten, ne näkee minkälaisia ne on sitten livenä ja noin, niin nuo tullaan myyntiin. Tää alunperinhän se on. Alunperinhän minä suunnittelin tämmönen itelle, niin kun otan vaan mainosjutus, että pian pieleen ja markkinoin omman kanavan, mutta laitetaan sitten myyntiin, niin niitä, niin jotka niitä sitten haluaa, niin on mahdollisuus suoha. Ja näin. Ja jotkuthan on nyt tuo sponsorointihomman niin ymmärtänyt vieri, että jotkut on ollut niin, että mulle tullut noita rekka-aatollinen ilmaisis tuohon pihaan ja minä sitten jaan niitä, että nuohan nyt on ihan eri asia kuin vaatteita, huppareita ja tuommoisia käpsejä, niin no nyt on eri asia kuin tarrot, että hinnassa rupeaa olemaan ero, että ja se sponsorointi, se nyt on milloin mitäkin. Tämä sponsorointi, se voi olla joskus sitä alennusta ja joskus, että sä oot ilmaisis. No minähän sua tietenkin niin nuo ilmaisis nuo itselle noita, mutta sitten, että minä ruppasin niitä saalle ihmiselle hommaamaan tai tuhansille ihmisille ilmaisis, niin ei se sponsorointi semmoista ole, että sitä on monenlaista, mutta kuitenkin niin. Kunhan ne tuossa tullut, niin vedettäne pieliin ja ilmoita, kun ne tullaan sitten myyntiin sinne ja näin pois päin.